Hei, se on se Edspeaks täällä. Ja mä pääsin vittu reikään. Onko Edspeaks pannu? Ja toinen kysymys, kuinka paljon? Se ei varmaan nussi. Se rakastelee. Paljon. Se hässii. Edspeaks ei nimenomaan hässi. Edspeaks rakastelee. Se jörnii. Ei jörni. Voidaanko ottaa klippiä ja laittaa Edspeaksille? Joo. Laitan Instagram DM:ssä. Mitä mielipiteet tässä? Ai vittu. Voitko kantaa tähän asiaan? Hei Eetu, jörnitkö sinä? Eetu, nussiks sä rakasteleeks sä? Vittu. Jörnitkö? Vai hässitkö? Onko se enemmän hässii vai jörnii? Kerro mulle. No niin mä teen tästä vielä enemmän paskaa. Oo.